No niin, aloitetaan sitten tämä toinen puoli meidän rukousillasta. Ja menemme Jumalan sanaan. Ja tänä iltana me lopetamme Obadjan profeetan. Pikku profeetta, mutta siitä tuli kuitenkin kolme eri teemaa. Ja tänä iltana se on tuo Jumalan liiton uskollisuus ja Jumalan valtakunnan maan päällä sekä Israelin palautus maahan. Ja me luemme jaista 15 eteenpäin ihan loppuun asti. Siinähän on vain ainoastaan 21 jaetta koko Obadjan kirjassa, että se on pienin kaikista pikkuprofeetoista. 15 jäi. Sillä Herran päivä on lähellä kaikkia kansoja. Niin kuin sinä olet tehnyt, niin sinulle tehdään. Sinun tekesi palaavat oman pääsi päälle. Niin kuin olet juoneet minun pyhällä vuorellani, niin juovat kaikki kansat ainiaan. He juovat ja särpivät ja ovat ikään kuin heitä ei olisi ollutkaan. Mutta pelastuneet ovat Sionin vuorella. Se on oleva pyhä ja Jaakobin heimo perii perintönsä. Jaakobin heimo tuli ja Joosefin heimo liekki. Mutta Eesaun heimo on kuin oljet. Tuli polttaa, liekki nielee ne. Eikä yksikään Eesaun heimosta pääse pakoon, sillä Herra on puhunut. Etelämaan asukkaat ottavat perinnökseen Eesaun vuoreen ja Alankomaan asukkaat filistiläisen alueen. He ottavat perinnökseen myös Efraimin maan ja Samarian maan, Benjamin ja Gileadin. Tästä israelaisten joukosta pakkosiirtolaisuuteen viedyt ottavat perinnökseen kanalilaisen alueen Sarpatin asti, ja Jerusalemin pakkosiirtolaiset, jotka ovat Sefaradista, ottavat perinnökseen etelämaan kaupungit. Pelastajat nousevat Sionin vuorelle tuomitsemaan Eesaun vuorta, kuninkuus on oleva Herran. Amen. Jumala on uskollinen omaan liittoon. Jumala pitää aina omansa sanansa. Ja me voimme liittää siihen, että hän tulee aina tekemään se, mitä hän luvannut on. Ja hän aina sanoo, mitä hän tulee tekemään. Että me saamme tietää etukäteen, mitkä suunnittelumat Jumalalla on. Niin, että me uskon kautta odotamme ja rukoilemme, että se, mitä Jumala on luvannut, tulee todelliseksi ajan mittaan mukaan. Mutta se aina tulee, joskus me tarvitsemme odottaa. Mutta Jumala ei laske aikaa niin kuin me laskemme. Jumala on avaruuden ja ajan ulkopuolella. Mutta hän toimii historiassa, toimii ihmiskunnan parissa, toimii ajassa, toimii meidän sydämessämme. Vaikka niin suuri hän on, että hän on luoja maan ja taivaan, niin hän tulee meidän syntisen sydämen puhdistamaan Jeesuksen veren kautta ja uudistumaan sen, että me pääsemme lapsuuden, Jumalan lapsuuden. Ja tämä työ, joka Jumala on alkanut meidän sydämessämme, hän vie sen ihan loppuun asti. Me voimme liittää siihen ihan todellisesti. Siksi Jumala on uskollinen. Ja tämä sana, mitä me olemme lukenut tässä, näyttää että meille, että Jumala on uskollinen Abrahamin liittoon vastaan. Jumala teki Abrahamin kanssa liiton, joka Jeesus sitten, kun me tulemme näkemään,
mitä se teki sen täydelliseksi. Liitto Mooseksen kanssa, se on vaan semmoinen paranteesi tässä. Että tämä liitto, mikä Jumala teki Abrahamin kanssa, niin se on se, joka teki, että Jumala veti aina takaisin Israelin hänen luokse. Aina Jumala sanoo, että minä olen, ei Jumala sano, että minä olen jo Mooseksen Jumala. Hän sanoi, minä olen Abraham, Iisakin ja Jaakobin Jumala. Minä olen se Jumala, joka teki liiton Abrahamin kanssa. Ja se liitto sanoi, että sinun kautta kaikki kansat tulee suunnatuksi. Kaikki kansat. Ja sen Jumala on pitänyt ja pitää vielä tänäkin. Mutta aloitetaan ihan alusta, ennen kuin pääsemme Abrahamin liittoon. Ja mitä tämä meille merkitsee? Lukee näin, sillä Herran päivä on lähellä kaikkia kansoja. Kaikkia kansoja. Vanhan testimen aikana monet luulivat, että kaikilla kansoilla oli oma Jumala. Noin jonkunlainen jumalaisuus. Ja ne luulivatkin, että Israelin Jumala oli heimon Jumala. Joskus kun ne filistealaiset yritti hyökätä, tai viholliset hyökkäsi, niin ne meni, sota tuli vuorelle ja ne hävisivät. Ja ne sanoi, jaa, Israelin Jumala on vuori Jumala. Siksi me hävittiin. Mutta menemme nyt Alankoon. Yritetään uudelleen. Ja ne meni sinne ja hävisi vieläkin. Siksi ne luulee, että se oli vuorijumala, niin hän voi jo Alankossa olla toimimassa. Mutta Jumala ei ole vuoren Jumala, tai Alankon Jumala. Hän on koko luomakunnan Jumala. Hän on Herra kaikkien ylitse. Ja hän on Herra kaikkien kansojen ylitse. Ja Herran päivä on lähellä kaikkia kansoja. Herran päivä tulee. Jeesuksen Kristuksen ilmestyksemme kautta me odotamme sitä päivää. Me odotamme iloisena Herran Jeesuksen Kristuksen tulevaisuus. Toisen tuleminen. Ja hänen päivä on lähelle kaikkia kansoja. Ja jos Jumalan päivä oli lähellä, ja tämä oli 650 vuotta ennen kuin Jeesus tuli. Jos silloin oli lähellä kaikkia kansoja, se vielä lähempikin nytten, tänään. Ja me voimme olla ihan turvallisia siitä, että se mitä Jumala on sanonut, hän tulee sen tekemään. Sunnuntaina me tulemme katsomaan, mitä tämä meille merkitsee ja miten me pitämme odottaa tätä Jumalan ilmestyksen päivää. Mutta se on sunnuntaina sitten. Se on ihan toista. Ei se ole toista asiaa, mutta se on sunnuntaisaarnas. En mene sinne tänä iltana. Mutta tässä on kuitenkin yksi sana, joka vähän sai minut pysähtymään. Niin kuin sinä olet tehnyt, niin sinulle tehdään. Sinun tekosi palaavat oman pääsi päälle. Varmasti muistuttaa, te jotka tunnette hyvin rumalan sanaa, jota tulee niin mieleen minulle varoitus tästä. Galatialaiskirja tietenkin, 6. luku. Älkää eksykö. Jumala ei salli pilkata itseään. Mitä ihminen kylvää, sitä hän myös niittää. Joka kylvää lihansa, niittää lihansa turmeluksen, kiva sana, turmeluksen, mutta joka kylvää henkeen, niittää hengestä iankaikkisen elämän. Kun me teemme hyvää, älkäämme väsykö, sillä aikaan saamme niittää, jos emme lannistu. Niin kauan kuin meillä on siis vielä aikaa, tehkäämme hyvää kaikille, varsinkin uskon ystäville. Se, mitä ihminen kylvää, hän myös niittää.
Ja me tiedämme, että tämä niiton aika voi tulla aika nopeasti. Jopa tässä elämässäkin. Yksi esimerkki siitä on, että jos jokunen huumeita alkaa käyttämään, jos siihen kylvetään, niin kyllä aika nopeasti kuolema tulee ja niittämin sen aika tulee. Mutta samoin on, emme tarvita olla niin dramaattisia. Joka kerta, kun me kylvetään jotain, mikä ei ole Jumalan mukaan mukaista, me emme voi niittää Jumalan siunausta. Siksi meidän pitää tehdä parannus. Mä sanon, kristityksen elämä on päivällinen parannuksen tekeminen ja päivällinen luottamus Jumalan armoon. Me eletään Jeesuksen, Kristuksen uskollisuuden kautta. Pyhän Hengen kautta me olemme saanut uskon ja hän johdattaa meitä tekemään parannuksen. Joskus me emme tiedetä, mutta Jumalan sana sanoo näin. Herra, anna minulle anteeksi niistä synnistä, mitä minä en edes tunnekaan. Salmista lukee. Anna mulle anteeksi synnistä, mitä minä en tiedäkään, minä en tunnekaan. Siksi minä haluan olla nuhtelmattoman sinun edessäsi. Pyhä, puhdas. En halua niittää lihasta turmeluksen. Herra, anna mulle armon, että minä voisin kylvää henkeen, että siitä hengestä voisin niittää iankaikkisen elämän. Tämä on hyvin tärkeää meille, ajassa, missä me nyt elämme. Että me olemme niin tarkkoja siellä, mihin me kylvetään ja mitä me kylvetään. Herra, olko meille armollinen niin, että kun tulee palkinnon aika, niin sinä sanot meille, olet hyvin tehnyt. Mene sinun Herrasi iloon. Herra, auta meitä, että me kylvetään henkeen. Ja meidän seurakunta kylvää henkeen niin, että monet tämän seurakunnan kautta voisi niittää. Julistuksen kautta niittää iankaikkisen elämän. Jumala on lähellä kaikkia kansoja. Ja ihmiset eivät tiedä, että tulee päivä, kun ne saa nähdä, että jos on huonosti kylvetty, niin ei tule siunausta niittämisen aikana, ei tule siunausta. Kaikkien kansojen ylitse. Esau, tässä profeetassa on Esausta kysymys, Edomista kysymys. Mutta on hyvin lähinäinen merkitys Adam ja Edom välillä. Se on ihan sana, sama sana. Adam ja Edom, se on punainen. Se on maankaltainen, maasta otettu. Siksi Adam sai nimeksen Adam. Ja Adam ja Edom on sama. Tässä me voimme sanoa, että kun Jumala puhuu Obadjan kautta, hän ei ainoastaan puhu Edomin kansasta, mutta ihmiskunnasta. Ihmiskunnasta. Ja siitä ihmiskunnasta, joka on ollut Jumalaa vastaan ja vastustaa Jumalaa. Ja ei ole vaarampaa ihmiselle, kun vastustaa Jumalaa. Siksi ne tulee aina hävimään. Meillä on joskus lapsia koulussa, joka haluaa vähän olla semmoisia, että ne tekee vaan oman mielen mukaan. Ja mulla on yksi semmoinen poika, että mä sanon hänelle, että sinä olet alattunut sodan, jotka sinä et voi voittaa. Sinä et koskaan tule voittamaan tätä sotaa. Niin kauan kuin minä olen täällä, sinä tulet aina häviämään. Siksi minulla on kaikki mahdollisuudet tehdä niin, että sinä häviät. Mutta minä en halua, että sinä häviät. Minä haluan, että sinä muutat mieltä
ja sinä tulet voittajaksi. Mutta jos sä jatkat, sinä tulet häviämään. On ollut aika monta vuotta nyt opettajana, että mä tiedän, että se ei käy. Ja näin se on. Ihmiset on alkanut sodan Jumalan kohtaan, mutta ne ei voi voittaa. Ei millään tavalla voi voittaa. Siksi mitä ihminen kylvää, hän myös niittää. Ja me näemme, että tässä on Israeli, on Edomi, ja me tiedämme, että on ne, jotka ovat Jumalan kanssa, ja ne, jotka on Jumalaa vastaan. Ja Jumala on aina hänen kansan puolessaan. Ei ainoastaan Israeli tässä profeetissa, mutta se Israeli, mikä me olemme, siksi me olemme ottanut, Jumala on meidät, mitä se on, grafted, mikä se suomeksi on, että me otettiin tuosta olivipuusta ja laitettiin, joo, me olemme oksastettu Israeliin. Ja todellinen Israeli on ne, jotka uskovat Jumalaa ja on uskollisia Jumalaan. Me emme ole uskollisia, mutta Jeesus on uskollinen ja siksi hän pitää meidät liitossaan. Ja me näemme, että tämä vihollisuus Edomin ja Jaakobin ja Israelin välillä, se jatkui vielä Obadjan profeetan jälkeen. Siksi Herodes oli edomilainen. Ja Herodes, hän pyysi nämä viisaat miehet, jotka sanoivat, tulee sanomaan, missä tuo kuningas, joka on syntynyt, missä hän on, että minäkin pääsisin sinne häntä jo palvelemaan. Mutta ne viisaat lähti pois ja ei Herodes tiennyt, missä se on, niin siksi hän halusi tappaa kaikki lapset, mitä siinä alueella oli. Mutta Jumala teki niin, että Jeesus kasvoi ja tuli meidän Herraksi. Jumala antaa Abrahamille kutsun, kun hän on tuolla Mesopotamiassa. Jumala kutsuu hänet ja haluaa hänen kanssa tehdä liiton. Ja me luemme Mooseksen kirjasta, ensimmäinen Mooses-kirja, 12. luku näin. Herra sanoi Abrahamille, lähde maastasi, suvustasi ja isäsi kodista siihen maahan, jonka minä sinulle osoitan. Minä teen sinusta suuren kansan, siunan sinua ja teen nimesi suureksi ja sinä tulet olemaan siunauksena. Minä siunaan ne, jotka siunaavat sinua, ja kiron sen, joka kiroaa sinua. Sinussa tulevat siunautuksi kaikki maailman sukukunnat. Tämä on Jumalan lupaus. Siksi me rukoilemme ja siunaamme Israelin kansaa. Minä teen kyllä erotuksen poliittisen Israelin ja Israelin kansan välillä. Me rukoilemme juutalaisen puolesta, Israelin puolesta. Ja tietenkin rukoilee, että poliittisesti kans se menee hyvin. Mutta poliittinen Israeli ei ole sama kuin Jumalan Israeli, Jumalan kansa. Mutta kuitenkin me näemme tässä, että ne, jotka kiroaa Israeliin, ne tulevat kirotuksi. Ja Esau oli babylonalaisen mukana, kun he hyökkäsivät Israelia. Ja siitä ne sai niittää tuhon. Siksi 553 babylonalaiset tuli uudelleen ja tuhosi melkein täydellisesti edomilaiset. Ei kukaan voi kiroa sitä, joka Jumala siunaa.
ei ole voimaa Jumalan siunasta vastaan. Jos me olemme Jumalan siunattu kansa, me voimme olla turvallisia siinä, että Jumalan siunaus on paljon vaimokkaampi kuin kaikki muut maailmassa. Ja Johannes sanoo, että hän, joka meissä on, on voimakkaampi ja suurempi, mikä maailmassa on. Hyvä muistuttaa meille tämän, kun nyt kaikki vielä on talvi ja aurinko menee piiloon nopeasti ja on kylmää. Ja hengellisestikin on kylmää. Mutta hän, joka meissä on, joka on luvannut meitä kantaa, hän on suurempi, voimakkaampi kuin mikä maailmassa on. Siksi me voimme sanoa Jumalan sanan kautta, älä pelkää, pikkulauma. Siksi Jumala on päättänyt antaa sinulle valtakunnan. Ja jos on päättänyt, kuka voi sitä päätöstä vastustaa? Edomin ihmiskunta? Ei. Saatana? Ei millään. Siksi Jeesus on voittanut kaikki perkeleen voimat ristillä. Ja hän haluaa ottaa meidän kansansa voittoretkelle, mikä se on, triumph tog. Niin se on, voitto mikä? Voittokulkuun. Me olemme hänen kanssa voittokulussa. Vaikka me yksilöinä emme aina olemme voittajia, mutta me emme olenkaan koko ajan häviössä. Joskus silloin tällöin voi olla niin, mutta Herra ottaa meidät mukaan lupauksen ja uskollisuuden takia. Herra antoi kutsun Abrahamille ja antoi lupauksen. Ja tämä tuli todeudeksi tässä, mitä me luimme, että viime jaessa se vielä ei ole täydellisesti tullut toteuttaa, mutta se tulee, kun Herra tulee takaisin. Kuitenkin siinä lukee, että pelastajat nousevat Siirroinin vuorelle tuomitsemaan Esaun vuorta, kuninkuus on oleva Herran. Ja Aamosin kirjassa lukee näin, sinä päivänä minä pystytän jälleen Daavidin sortuneen majaan, minä muuraan umpeen sen halkemat, nostan entiselle sen luhistumat ja rakennan sen sellaiseksi kuin se oli muinaisina päivinä. Minun kansani saa omakseen Edomin jäännöksen ja kaikki vieraat kansat, jotka otetaan minun nimiini, sanoi Herra, joka tämän tekee. Että se, mikä Herra oli luvannut Abrahamille, hän sen täyttyi kans tässä Edomin, Obadjan profeetan sanassa. Mutta mikä tämä liitto oli? Ja millä tavalla tämä liitto tehtiin? Se on hyvin tärkeää, että me ymmärretään, miksi Jeesus piti tulla ja täyttää tämän liiton. Me luemme näin ensimmäisen Mooseksen kirja 15 ja ensimmäinen jae. Näiden tapauksen jälkeen Abrahamille tuli näyssä Herran sana. Älä pelkää, Abraham, minä olen sinun kilpesi, sinun palkkasi on hyvin suuri. Jae 7. Hän sanoi Abrahamille, minä olen Herra, joka toin sinut Kaldian Uurista antaakseni tämän maan sinulle perinnöksi. Abraham sanoi kuitenkin, oi Herra, mistä minä tiedän, että saan periä sen? Herra sanoi hänelle, tuo minulle 3-vuotias hieho, 3-vuotias vuohi, 3-vuotias pässi sekä metsäkyyhkynen ja kyyhkysen poikanen. Abrahamin toi hänelle nämä kaikki, halkaisinet kahtia ja asetti puolikkaat vastakin. Lintuja hän ei kuitenkaan halkaissut. Aika kummallista. Mutta liitto
Minä en puhu hebreaa, mutta minä osaan lukea kirjoja. niin, kara berit, liitto, sen leikataan, liitto leikataan. Liitto, se merkitsee jakaus tai leikkaus. Miksi? Juu, kun sen liiton tehtiin, nämä eri eläimet, niin lukee, ne halkasivat kahteen ja asetettiin puolikkaat vastakkain. Vastakkain, niin vastakkain. Ja miten silloin sitten tapahtui? Ruohien päälle laskeutui petolintuja, mutta Abraham karkoitti ne pois. Kun aurinko oli laskemassa, Abraham vaipui raskaaseen uneen. Kauhu ja synkkä pimeys valtasivat hänet. Herra sanoi Abrahamille, tiedä todesti, että jälkeläisesi tulevat elämään muukalaisina maassa, joka ei ole heidän, ja heidän on oltava sortajisena orjena 400 vuotta. Mutta minä tuomitsen sen kansan, jonka orjia he ovat, ja sitten he pääsevät lähtemään suuri omaisuus mukanaan. Sinä itse saat kuitenkin mennä rauhassa isesi luo, ja sinut haudataan päästyssesi korkeaan ikään. Neljännessä polvessa jälkeläisesi palavat tänne, sillä amorilaisten syntien määrä ei ole vielä täysi. Kun aurinko oli laskenut, ja on tullut pilkku pimeää, näkyi savuva pätsi ja tuli soihtu, joka liikkui ruohopuolikkaiden välissä. Sinä päivänä Herra teki Abrahamin kanssa liiton ja sanoi, sinun jälkeläisesi minä annan tämän maan Egyptin virrasta suuren virtaan Eufratin vertaan saakka. Tässä on jotain aika erikoista. Siksi kun tehtiin liiton, ne kummatkin, joka liiton teki, menivät palojen keskellä joka kerta. Miksi ne meni palojen välillä? Juu, että se, joka rikkoi liiton, hänen leikattiin. Hänet halkaisettiin. Siksi, että jos rikkoi liiton, siinä tuli kuolemaan tuomio. Mutta huomasivatko, te huomasit tässä, että Abraham ei koskaan mennyt palojen välille läpi. Ainoastaan Jumala. Se tarkoittaa, että hän ottaa itsellesi tuomion liiton murtamisesta. Että kun ihmiset ei pidä liittoa, niin se tuomio ei tule ihmisien ylitse, mutta Jumala itse ottaa vastuuden niistä synnistä. Ja tietenkin koko Mooseksen liiton aikana oli syntiuhria, ja Jeesus on kaikkien uskollisuuden, hänen uskollisuuden kautta täyttämässä kaikki Mooseksen lait, ja hän on syntiuhri, mutta hän on ennen kaikkiaan se, joka, siksi että ihmiset ei mennyt sinne väliin, otti kuolemantuomion itsellänsä. Jumala ristillä niin, että ne, joka kääntyy hänen puoleen, saa iankaikkisen elämän. Että tässä Abrahamin liitossa on jo julistus Jeesukseen Kristukseen. Siksi tämä liitto on niin tärkeä. Ja se on tämän liiton perusteksella, kun Jumala sanoo Israeli, että sinun maasi, sinun jälkeläisesi minä annan tämän Egyptin virrassa suuren virtaan, Eufrattivirtaan saakka. Me tiedämme, että palestinalaiset sanoo nyt,
että se on Jordanista mereen asti. Silloin palestinalaiset tuli olemaan vapaaksi. Te olitte varmasti kuullut sen. Ei tule koskaan tapahtumaan. En ole profeeta, enkä profeetan oppilas. Luen vain Jumalan sanaa. Ei tule koskaan tapahtumaan. Jumala pitää sanansa. Se, joka kiroo Jumalan kansaa, ei voi saada siunasta. Jumala on luvannut palauttaa hänen kansasi takaisin omaan maahan. Ja tässä kun me luemme Obadjan profeettaa, niin Jumala juuri sanoo sen, että Jaakobin heimo on tuli ja Joosefin heimo on liekki. Että yksi kaksi tässä on Jaakobin, sitä Juudan ja Benjamin on Joosefin, Efraim ja Manassen, siis ne 10 heimon edustajia, on yhdessä. Mutta me tiedämme, että vuosi 722, niin 10 heimo, ne häipyi. Assyria tuli, eikä kukaan sen jälkeen ole tiennyt, minne ne meni. Tänäkin me emme tiedä, missä he olevat. Mutta Jumala tietää. Ja profeettian Hesekielen kautta 37 ja jäi 21, hän sanoo, ja puhuu heille, näin sanoo Herra, Herra, katso, minä otan israelaiset pois kansojen keskeltä, minne he ovat joutuneetkin. Minä kokoan heidät kaikilta ja tuon heidät omaan maahansa. Minä teen heistä yhden kansan siinä maassa, Israelin vuorella, ja yksi kuningas hallitsee heitä kaikkia, Jeesus Kristus tietenkin. Silloin he eivät enää ole kahtena kansana, eivätkä enää jakanut kahdeksi valtakunnaksi. Että Herra tulee loppuajoissa tuomaan ja viemään ja kutsumaan kansansa takaisin. Mutta minä olen rukoilemassa, että sanoin, että okei, halleluja, se on oikein hyvä. Jumala tekee Israelin kansalla näin, tämä on ihan hyvä. Mutta mitä se meille merkitsee? Onko tässä juutalaisia? Ei näytä oleva. Mutta sitten rukoillessaan tässä tänä iltana, niin tuli niin väkeväksi mun sydämme, että sanoi, kyllä, meidän lapset, monet tämän seurakunnan lapset on häipynyt pois johonkin. Me emme tiedä, missä he olevat. Me emme tiedä, miksi he ovat menneet johonkin pitkälle. Mutta Jumala tietää. Varmasti monet isät ja äidit rukoilevat lapsisen puolesta, joka on jossain maailmassa, mutta ennen on ollut kuuntelemassa Jumalan sanaa. Mutta tänään ne on mennyt johonkin, emme tiedä missä ne on ja miksi ne on lähteneet pois. Me tiedämme, että on monta erilaista tapahtuksia tämän seurakunnan historian aikana. Monet avioliitot on särkyneet, veljet ja sisaret. Meidän pitää itkeä ja rukoilla Jumalaa. Herra, missä he olevat? Ei vaan ne, jotka on heidän perheissä nurkassa itkemässä ja rukoilemassa, mutta seurakuntaa. Pitää olla sydän herkkänä ja rukoilla yhtä paljon kuin me rukoilemme Israelin palautusta maahan. Siksi me elämme viime aikoja. Ja me haluamme, että he tulevat takaisin. Että ne tulee Jumalan armon alle. Siksi elämä on ainoastaan Jeesuksen Kristuksen läheisyydessä. Ja Herra on sanonut, että ne lampaat, he kuulevat minun ääneni ja minä tunnen heidän ja he seuraavat minua.
Ja minä annan heille iankaikkisen elämän ja heidän pidä hukkumaan iankaikkisesti, eikä pidä yhdenkään repisemään heitä minun kädestäsi. Onko tämä totta? Voiko tämä tule totta meidän seurakunnan lapsen ja entisen seurakuntalaisen elämässä? Tämä pitää olla hyvin vakava rukousaihe meidän seurakunnassa. Me emme voi olla tyytyväisiä niitä, että siinä, että meillä ollaan joitain, kun joku tulee uudestaan, uusia ihmisiä tulee. Jos on niin monta, joka jollain tavalla on maailman teille. Tämä tuli hyvin vakavasti mun sydämelle, kun me rukoilemme tässä tänä iltana. Ja se on melkein niin kuin lupaus, että Jumala sanoi, että niin kuin minä olen vienyt 1948 Israelin maahan ja alkanut kutsumaan minun kansani takaisin luvattuun maahan. Minä haluan kutsua kaikki minun lapset takaisin liittoon. Siksi Jumala on uskollinen liittoon, niin pitkälle uskollinen, että hän itse täyttyi kaikki, mitä liitossa oli, jopa mennä kuolemaan asti, antamaan Jeesuksen Kristuksen pojansa meidän puolestamme. Seurakunta, rukoilemme kyllä niiden puolesta, joka on häipynyt pois, vaikka olemmeko unohtaneet. Ne, jotka on niin pitkää aikaa, oli meidän seurassa. Tämä on hyvin, hyvin tärkeä. Ja tahdon uskoa, että samalla tavalla, kun Jumala kutsuu Israelia, niin hän kutsuu myös, siksi me kuulumme Israeliin. Me kuulumme Israeliin. Todellinen Israeli on he, jotka Jeesuksen Kristuksen uskovat, juutalaiset kuin pakanat. Tämä on Jumalan Israeli. Ja sitten on maailmanlaiset Israeli. Jumala sanoo näin Abrahamille, että minä totisesti siunaan ja teen sinun jälkeläsi lukuisin kuin taivaan tähdet. Ja merenrannan hiekan jyvät, taivaan tähdet, hengellinen, uskollinen ja uskova Israeli. Ja merenrannan hiekan jyvät Israelin lihan mukaan. Mutta joka lihaa kylvää, liasta kuolema niittää. Se on totta juutalaisille kuin pakanoille. Iankaikkinen elämä on ainoastaan Jeesus Kristuksen Messian nimessä. Niin siksi me rukoilemme Israelin puolesta, että he pelastuvat. Mutta me pidämme rukoilla kans meidän lapsen ja omaisien puolesta, että Herra palauttaa heidät. Siksi muuten Israeli ei ole täydellinen. Tämä ainoastaan on minun usko ja minun rukous, että se tulee toteutumaan. Mitähän se olisinkin, jos ne kaikki, jotka tässä seurakunnassa on ollut ja on maailmaa mennyt, palasivat takaisin. Ei olisi enää tilaakaan. Pitäisi ostaa suurempi tai löytää suurempi tila. Voiko tämä toteutua? Kuka ei luulu, että kerran Israeli palasi maahan, mutta se toteutui 48. Jumala on kaikkivaltias ja me näimme tässä, Herran päivä on lähellä kaikkia kansoja. Meidän pitää rukoilla. Herra on uskollinen omaan liittoon.
Herra on uskollinen ja Herra tietää kaikki, missä hänen lapset ovat. Ja loppujen lopuksi, missä tiedämme, että kuninkuus on oleva Herran. Ja me odotamme sitä päivää. Ja mä lopetan tänään ilmestyskirjan 19. luku. 19 ja 11. Oliko se 9? Laitanko väärän referenssin tässä nyt? Näyttää siltä. Erikoista. Mä kuitenkin katsoin tätä ennen kokousta. No kuitenkin, jos joku tietää, se on se paikka, missä lukee, että nyt kuninkuus on meidän Herramme. Että koko maailman ylitse Jumala tulee hallitsemaan, niin kuin tässä lukee Obadjan kirjassa, että kuninkuus on meidän Herramme. Rukoillaan lapsien ja entisen seurakuntalaisen ja omaisien puolesta, ennen kuin lopetamme tätä iltaa, niin että Herra palauttaa koko Israelin takaisin. Me tiedämme, että se, mikä Jumala on luvannut meille, hän tulee sen pitämään. Siksi me voimme sanoa, että siellä, missä Israel on tänään, se jää heidän maaksi, vaikka kaikki maailman voimat hyökkää. Siihen ei voi mitään. Siksi Jumala on päättänyt jotain. Ja se, mitä hän päättää, hän sen aina tekee. Ja tämä on meidän turvallisuus. Me olemme hänen kädessään ja me haluamme, että kaikki, ne jotka, ja te tunnette kaikki jonkun, joka on ollut meidän parissa. Voi olla perheessä, tai läheisiä, ystäviä. Rukoillaan, että se, mikä tapahtui 48, tapahtuu kans meidän parissa. Että Jumala uudistaa. Ja uudistaa meidän seurakunnan täydellisesti. Rukoillaan. Herra Jeesus Kristus. Herra, sinä palasit ja luvasit palauttaa Israelin maahan. Vaikka ne 10 heimoa, joka ei kukaan tiedä enää, minne ne on mennyt pakoon, sinä palautit heidät jo kerran Israelin ja sinä tulet tekemään tämän ihmetyön ihan loppuun asti. Siksi sinun päivä on lähellä ja kaikkia kansoja. Ja Herra, minä haluan rukoilla meidän lapsia ja ystäviä ja perheen jäsenien puolesta, jotka ovat kuullut sinusta ja vaikka joka on aikaa on ollut meidän parissa, Herra, että he saisi uusitua sinun hengen kautta. Ja Herra, että he saisivat tietää, että seurakunta rakastaa heidät, että seurakunta rukoilee, että he pääsivät takaisin, että seurakunta on ottamassa vastaan, Herra. Sinä otit Tuula ja pojan vastaan, Herra. Sinä tiedät kaikki Tuula ja pojat ja Tuula ja tytöt tässä maassa. Herra, me pyydämme, että sinä herätät heidät ennen kuin se on liian myöhään. Sinun päiväsi koittaa, Herra. Me rukoilemme, ota, Herra, heidän sydämet. Sinä, joka olet uskollinen sinun liittoosi, Herra. Sinä, joka menit kuolemaan asti, että liitto pysyisi, Herra. Herra, minä pyydän, vedän ne takaisin. Herra, uusita. Herra, pelasta uudelleen. Amen, halleluja. Rukoilla meidän kaikkien puolesta. Te tunnette varmasti monia.